Mukana kisakatsomossa Kultajousi. Tervetuloa jälleen kisakatsomon pariin. Tällä kertaa olemme Kuortanen hallissa, joka on osa tätä isoa kompleksia Kuortanen Olympic Training Centeriä. Ja täällähän pidettiin yleisurheilun SM-hallikisat. Mutta ennen kuin mennään niihin, niin muistan noista meidän sosiaalisen median tileistämme. Käykää siellä. Siellä on jälleen arvonnassa Kultajousen 100 € laajakortti, joka käy ympäri Suomea missä liikkeessä tahansa. Täällä Kuortanen hallissa vietettiin nyt jo itse asiassa 40-vuotisjuhlia ja panostus näihin kisoihin ja yleisurheilun harjoitusolosuhteisiin Kuortanella on ollut kovaa. Se on sitä kesällä, se on sitä talvella. Annetaan nyt opiston rehtorin Tapio Korjuksen kertoa, mistä on kyse. Tapio Korjus, SM-hallit Kuortaneella. Tämä on totuttu pitämään harjoitushallina, mutta kun katsoo, niin hyvinhän täällä pystyy myös SM-tason yleisurheilukilpailuja pitämään. No oikein hyvin pystyy, että eihän tätä hallia silloin 85, eli 40 vuotta sitten. Tämä on nyt tämän hallin 40-vuotisjuhla, niin eihän sitä silloin suunniteltu erityisesti kisatapahtumaa varten, vaan harjoitushalliksi. Ja siihen aikaan oli Suomen suurin sisähalli, mutta oikein hyvin pelittää myöskin tällaisen SM-hallitapahtuman. Tämä on 3. kerta, kun täällä on SM-hallit nyt tänä aikana. Joo, ja täällähän on paljon myös muita SM-tason tapahtumia. Ihan alkaa siitä, että joukkueita pelaa SM-sarjassa. Joo, siis voisi kuvitella, että tämmöinen Olympic Training Center on vain training center, eli harjoituskeskus ja urheiluakatemia paikka, missä on arkiharjoittelua, mutta sen lisäksi semmoinen noin 20 erilaista turnausta ja kilpailutapahtumaa järjestetään täällä vuosittain. Isoimmat on näitä SM-tapahtumia. Sitten meillä on myöskin ollut paljon näitä opiskelijaurheiluliiton maailmanmestaruuskisoja, niin kuin viime kesänä golfikisat, ja sitten on myöskin EM-tapahtumia. Vahinkoit viime vuodelta peruuntu painin juuri nuorten EM-kilpailut, mutta niitä on jatkuvasti ollut tässä tasaiseen tahtiin. Ja sitten täältä SM-tasolta niin painia. Joulukuussa oli nyrkkeilyn SM-kisat, nyt on nämä sisähalli SM-kisat ja tietysti jokavuotinen Kuortanen Games, joka meitä kaikkia ilahduttaa, tietysti klassikko, joka on järjestetty yli 80 kertaa. Tässä on sun aikana panostettu hyvin paljon erinäköisiin. On lentopallohallia rakennettu, uimahalli on tulossa, jalkapallohallia. Eli näitä fasiliteetteja koko ajan parannettu. Niin onko se näkynyt myös siinä, että täällä on sitten käyttöaste noussut? Meillä on tosiaan yli 30 miljoonaa nyt tässä investointiputkessa viimeisen 6 vuoden aikana erilaista rakentamista, niin liikuntapaikka-olosuhteita, kansainvälisen tason harjoitusolosuhteita, kun myöskin sitten on tehty investointeja tuonne ravintolan puolelle ja majoituspuolelle ja muihin olosuhteisiin. Et sillä tavalla ja samanaikaisesti myöskin Kuortanen kunta laajentaa urheilulukiota tässä ja rakentaa uusia asuntoloita sitten urheilulukiolaisille, jotka on tässä meidän tämän Kuortanen kampuksen ydinakatemiatoiminnassa. Että jos kaikki lasketaan yhteen, niin mennään varmaan kohta 50 miljoonaa tässä viimeisen 10 vuoden aikana, mitä on investoitu. Ja meidän täytyy investoida. Olosuhteet on yksi tosi tärkeä osa huippu-urheilun ja urheilun toteuttamisessa sen hyvän osaamisen lisäksi. Ja meidän on pakko jatkuvasti uusia, parantaa, kehittää ja pysyä siinä kansainvälisessä tasossa myöskin olosuhteiden osalta. Ja sillä me eletään täällä. Mennään vielä tähän yleisurheiluun, niin täällähän on paljon maajoukkuetason urheilijoita, olympiaurheilijoita, MM-kisoihin tähtääviä urheilijoita harjoittelee myös pitkin talvea. Niin minkälainen tuntuma sulla on, missä tämä suomalainen yleisurheilu menee tällä hetkellä? Joo, siis kyllähän yleisurheilulla on ollut aika paljonkin valonpilkkuja tässä nyt viimeisen 10 vuoden aikana ja vähän nousujohteisestikin, että silleen on kyllä kiva seurata yleisurheilun, vaikka nyt sanotaan uutta nousua tässä varmaan kaiken pohja on se, että nuoret yleisurheilijat ovat saaneet ympäri Suomea hyviä harjoituspaikkoja ja urheilu- ja opiskelun yhdistämistä tämän akatemian järjestelmän avulla. Ja sitten kun on tällaisia halleja, niin kuin tämäkin Kuortanen halli, niin on ympäri Suomea, jossa sitten löytyy sen tason olosuhteita, jotka auttavat ja tuovat lisäarvoa laadukkaaseen harjoitteluun ja silloin merkitystä. Ja kyllä sieltä tulee, on tosi hieno seurata, että
suurelle yleisölle täysin tuntemattomia nimiä on yhtäkkiä arvokisoissa ja Suomen kärjessä, Kalevan kisoissa tai Halliassen kisoissa. Ja niin kuin täälläkin tullaan varmasti näkemään semmoisia nimiä, että hetkinen, kukas tämä nyt oli? Se on kyllä hienoa, että aina vaan pulpahtaa uusia lahjakkuuksia eteenpäin omalla urallaan. Yleisurheiluväkihän valmistautuu parhaillaan yleisurheilun EM-hallikisoihin ja sinne lähtee Suomestakin iso joukkue. Periaatepäätös on se, että kaikki, jotka ovat rankingissa tuon paikan ansainneet tai heille tarjotaan tuota paikkaa kisoihin lähtevät. Yksi meidän kovimpia, voisi sanoa mitalisuosikkeja, on maailmantilastossa 4. oleva kolmiloikkaaja Senni Salminen. Hänen talvensa on sujunut erittäin hyvin. Senni, sä oot maailmantilaston 4. kolmiloikassa, lähdet erittäin hyvistä asetelmista tuonne Euroopan mestaruuskilpailuihin. Minkälaiset odotukset sulla on sitä ajatellen? No joo, vähän ollut kehnotaso, että aina se haluaisi, että siellä olisi itse hypännyt paremmin ja muut hypännyt paremmin, mutta siis joo, ihan kiva. Eka kisa oli hyvä, nyt on ollut vähän vauhdikkaa hakemista ja tänään sitä täällä Kuortaneella myös vähän viilattiin ja vähän jännittävällä alustalla, hyppyalustalla, mutta ei mitään, ihan kiva mennä ja pääasia, että kaikki paikat on kunnossa. Niin ja kuitenkin eti ekassa se 14 rikki, se varmaan kasvatti Suomiakin odotuksia, mutta millaiset ne on tällä hetkellä? No nyt pari viimeistä kisaa ei ole kyllä näyttänyt mitään siitä kunnosta, mikä itse tietää, että siellä on, mutta niin kuin sanoin, niin se on tuosta vauhista lähinnä ollut kiinni. Mutta joo, kyllä mä sitten kun homma alkaa kaikki osumaan kohdilleen, niin odotan hyvää tulosta. Mitäs te oot tehnyt nyt, tai ootteko tehnyt mitään toisin kuin esimerkiksi vuosi sitten? No mä sanoisin, että iso merkittävä on, että me ollaan aina tehty paljon eri ponnistuksia, mutta ehkä siinä saatiin vähän vielä lisättyä silleen, että tehdään useampana päivänä, mutta vähemmän määrää. Että tosi paljon ponnistamista erilaista tasajalkaa. Ja ehkä henkilökohtaisesti se, että jos on jotain pientä vaivaa, niin mä kuuntelen tosi tarkkaan. Tuolta veljeltäni Kallelta on oppinut sen, että jos on pienikin joku tuntemus, niin tällä iällä ei kannata lähteä turhaan repimään. Niin se on varmasti vaikuttanut siihen, että on mennyt ihan kivasti. Niin, että se motto, että läpi harmaa kiven, niin se nyt ei enää onneksi päde. Joo, ei päde. Jos ajatellaan sitten, mennään kohti kesää, okei, ne EM on nyt semmoinen tietysti huipentuma tässä ja sullahan on siellä mahdollisuuksia vaikka mihin. No, puhutaan ensin vähän niistä. Niin mitä sä itse odotat? No joo, hallikausi on aina vähän tämmöinen jännä ja tuntuu, että ei tässä alussa ainakaan saa just sitä ihan parasta irti. Ja nyt on, mitä meillä on 1,5 viikkoa EM-halleihin, niin jos siihen mennessä kerkee saada jotain aikaiseksi, niin hyvää sijoitusta odotamme. En ole ehtinyt hirveästi. Tuntuu, että tässä on ollut hirveästi näitä kisoja, mutta kesää kohtihan se on vaan tämmöinen välietappi. Mutta otetaan kaikki vastaan ja kaikki me annetaan siellä EM-halleissa ja jos MM:ihinkin mennään. Onko se niin, että tavallaan levon kautta tai semmoisen kevennetyn harjoittelun kautta löytyy se herkkyys, mitä tarvitaan juuri näihin kisoihin? No joo, ja sitten just nyt tässä on vielä ennen EM yksi kisa, niin se on ihan hyvin sopii itselle, että siinä ei paljon sit pysty treenailemaan välissä, että se on pientä herkistelyä ja sitten onkin jo EM. Missä sä hyppäät? Perjantaina Madridissa. Okay. Joo. No niin, se on se kultaisen liigan kilpailu, joka näkyy Maikkarin kanavilla. Kyllä, oli ehdottomasti pakko lähteä, kun kutsu tuli. Sen takia pidettiin täällä hypyt minimissä, että tuosta olisi tulla 3 hyppyä, mikä oli tarkoituskin. Sanoit, että nyt MM-hallitkin ovat ohjelmassa. Ne on Kiinassa, okei, sinne matkustaminen se on aika kova reissu, mutta ne kesäarvokisat ne on vasta siellä syksyllä, että tuskin se haittaa nyt. Niin, siinä mielessä sinne voisi myös mennä. Ja se, että se on suora finaali, sekin viehättää, ettei sitten mene niin paljon ehkä aikaa siellä, mutta katsotaan nyt EM:ien jälkeen, että mikä on fiilis ja mikä meininki, mutta olisi se ihan siisti lähteä sinne. No, mutta nyt sä oot kuitenkin, jos näin voi ja sallit, että arvioidaan, niin oot aika positiivisella mielellä ja semmoisella hyvällä fiiliksellä. Joo, ja vaikkei no toki se ekan kisan tulos oli
Mutta sitten mitä nämä muut on ollut, niin esimerkiksi 2-1 kaudella mulla oli samanlaista tulosta ja mä uhosin, että mä lopetan kolmiloikan, niin nyt mä tiedän vähän paremmin ja niin kuin luotan prosessiin, niin mennään sille. EM-hallikisoissa odotetaan tietysti mielenkiinnolla myös naisten pika-aitoja, 60 aitoja. Kuortaneella Lotta Harrala näytti, että hän voi EM-kilpailuissa yltää hyvinkin finaaliin, jos saa tuon kymmenyksen, joka häntä nyt vaivaa puristettua tuosta ajasta pois, ja kaikkien ennusmerkkien mukaan se on mahdollista. Alkuerässä 8.01 antoi vähän odottaa, että menisi jopa alle 8 finaalissa, mutta taisi ne kolhut tuolla niin vaikuttaa siihen loppuaikaan. Joo, siis mulla oli sellainen fiilis, että se alkuerä oli semmoinen hallittu, siisti alkueräjuoksu ja että siitä lähti sitten, kun laittaa kutosvaihteen päälle, niin se kymppä pois, mutta nyt sitten kutosvaihde aiheutti niitä kolhimisia ehkä, että valitettavasti näin. Mulla oli kyllä odotuksia itselläkin kovempaa aikaa. Joo, 7.90 sitten taas jos mennään niin kuin se kymppä pois, niin sitten taistellaankin jo ihan olla joka tapauksessa finaalipaikassa kiinni EM:ssä. Kyllä joo, ja kyllä se on mun tavoite ehdottomasti se finaalipaikka ja sinne sitten lähtee taistelemaan ja tuomaan sitä parasta kuntoa. Mitä tässä tehdään nyt tämä 1,5 viikkoa, mitä on aikaa sinne, kun lähdette reissuun? Mulla on nyt tässä heti tämän kisan jälkeen vähän kovempi treeni, ja mulla on muutama kovempi treeni ja sitten vähän palautellaan ennen EM:iin lähtöä. Mulla on tosi vähän tullut kovatehoisia harjoituksia tämän talven aikana tuon mykoplasman takia ja nyt sitten paikataan sitä aukkoa tässä, mutta ei tietenkään ruveta ihan överiksi vetää, ettei olla sitten silleen tahmeessa kunnossa EM:issä. Joo, tämä mykoplasma, sehän on aika hankala juttu. Tuntuuko nyt, että se on selätetty? No, mulla on semmoinen yleisvireystila nyt tosi hyvä. Tuntuu treeneissä, että irtiottokykykin on hyvä, mutta eihän se palaudu sieltä silleen ihan naps vaan, että mulla on nyt ollut joku 3 päivää yleisolo hyvä, en ole yskinyt öisin ja mä luulen, että se semmoinen niin paras irtiottokyky tulee sitten hetken päästä. Mä toivon, että se olisi tullut tänään, ehkä ihan vielä. Tässä on nyt 1,5 viikkoa aikaa, että toivotaan, että EM:issä sitten tulee semmoinen ihan paras terävyys esille. Onko ne EM-kisat niin sitten hallikauden viimeiset kilpailut? No jollei siellä mene toi MM-raja, niin sit joo. Mutta periaatteessa MM:ihin, jos tulee, niin olet valmis senkin lähteä vielä? Joo, on kyllä. Et kyllä mulla on niin hyvä harjoituskausi alla, että jos mä vaan saan sen niinku esille sieltä taas sen hyvän juoksun, terävän, tehokkaan juoksun ja teknisesti onnistuneet, niin tiedät, että sieltä on niinku tulossa paljon kovempia aikoja. Niin siinä tapauksessa, jos se tapahtuu, niin olisin lähes MM:iin kyllä mielelläni, mutta jos se jää vähän semmoiseksi tahmeeksi, niin sitten lähden keskittyä kohti kesää. Niin, ja tässähän ei toisaalta hirveä kiire ole niin kuin viime vuonna sillä kesällä, koska ne MM on sitten taas siellä syksyllä. Juuri näin, joo. No, että pääsee rauhassa rakentaa tässä vielä. Mitä sä luulette tällä hetkellä? Sä tiedät, tunnet itsesi hyvin, niin millaisessa kunnossa olet, jos mennään ihan sataisen aidat? No itse asiassa vaikea sanoa, että kun normaalistihan tämä alku on mulla niinku ihan tosi hyvä ja nyt se ei ole ollut hyvä. Et mä luulen, että nyt mä oon semmoisessa tasaisessa kunnossa, että suhteessa se loppu tulisi ihan hyvin, mutta kyllä mun pitää saada nyt toi alku kulkea sillä mun parhaalla tavalla, että se on mulle suoraan tosi turhauttavaa, että mun normaali aluilla tää 60 aitaa tulisi paljon kovempaa, mutta nyt se ei vaan lähde vielä. Kun ne lähtee, niin EM olla finaali. Juuri näin, se on tavoite. Hyvä, kiitos. Yksi talven yllättäjiä on ollut pituushyppääjä Kalle Salminen. Kyllä, Salminen tarkoittaa sitä, että hän on Senni Salmisen veli. Hän on nyt noussut sille tasolle, että se 8 metriä, se menee rikki kisassa kuin, tai voisi sanoa missä kisassa tahansa tuossa tulevaisuudessa. Ja hän on varma siitä, että kesällä vielä kovempiakin lukuja on odotettavissa. Kalle, tämä talvi on näyttänyt, että kesällä se 8 metriä, niin se on semmoinen vähimmäistavoite jo. No kyllä, se on ollut mielessä jo pitkään, ne lukemat, että sitä kohti on tehty paljon hommia ja nyt on jonkun verran onnistunutkin, että lähelle ollaan jo nyt hallissa päästy. Mihin tässä talven aikana niin on panostettu harjoittelussa? No se on se nopeus avainasemassa, että sitä on saanut pikkasen taas parannettua tuossa talven aikana, niin se on, sitä ei voi tuossa lajissa koskaan olla liikaa, että siitä on aina hyötyä. Ja toki uskon, että on myös niinku hyötyä. Viime kesä oli niinku
hyvä, tasaisen hyvä silleen, että siellä on niinku kovista hypyistä hyvä pohja ollut sitten ja uskon, että se on auttanut myös. Onko se ollut vaikeaa, kun on tullut nopeutta lisää, niin tavallaan saada se ponnistus siihen nopeuteen, vai onko mennyt ihan mutkattomasti? No ei se aina ihan mutkatonta ole, että se vaatii niitä kovemman vauhdin suorituksia totta kai alle ja sitä kautta sitten lähinnä se on itsellä niin kuin kisojen kautta, että en niin kuin harjoituksissa en lajissa saa irti lähellekään niin kuin samalla lailla. Maksimissa jollain 12 askeleen pysty niin kuin reenissä hyppää silleen, että ne on niin kuin fiksuja hyppyjä. Mutta kisojen kautta. Paljon sulla on kisoissa, niin montako askelta vauhtia? Se on lentävä 16, se on noin 40 metriä kuitenkin. Joo, no siinä tulee aika paljon sitä vauhtia tulee lisää. Onko hallikausi, niin jos EM-kisoihin tulee kutsu, niin sinne tietysti lähdet, mutta miten sen jälkeen? No joo, kyllä sinne lähden, jos niikseen tulee. Sitten en tiedä, varmaan huilin kautta, kevään harjoituskautta kohti ja kesää tähtäin sitten. Oletko miettinyt, miten kesällä, kun MM-kisat on vasta myöhään syksyllä, ja totta kai se on jokaisen urheilijan tavoite, että siellä olisi, mutta milloin sä avaat niin kuin sun kesäkilpailukauden? Kyllä se varmaan siinä kesäkuun alussa tulee olemaan. Ja sitten varmaan se on jotenkin jaksettu, niin selvästi tulee sitten harjoitustauko siinä jossain vaiheessa kesäistä. Syyspuolella ns. Uutta kautta, että jotenkin silleen se tulee menemään. Alkukesästä jokuisia kisoja. Sitten rytmitetään vähän perusharjoittelun kautta. Teillä on kova sisarusparvi, kun Sennikin on ihan maailmanhuippuja kolmiloikassa. Kuinka paljon te keskustelette urheilusta ja mahdollisesti jopa harjoittelusta? No kyllähän siinä useimpana päivänä viikossa varmaan tulee jonkunnäköisiä kuulumisia kyseltyä, yleensä nyt harjoituksiin liittyen. Silleen, kyllähän sitä tulee harjoitusjuttuja ja treenikuulumisia vaihdeltua melko aktiivisesti. Mistä se on lähtenyt? Onko ihan nuoruudesta, oletteko kisailu yhdessä ja aina on toisen pitänyt voittaa? Niin, on se ollut silleen. Itsehän pikkupoikana niin sai Senniltä vähän joka lajissa niin, että painissakin taisi alakynteen jäädä ja siinä oli hyvää kilpailua. Ja, niin, kyllä. Yleisurheilussa sitten hyppylajit just pituus, kolmiloikka. Niin, aika pitkälle on mennyt niin kuin silleen, että ollaan pystytty niin kuin kirittämään harjoituksissa toisiamme. Nyt näyttää siltä, että ensi kesänä niin Suomesta ihan hyvin voi löytyä 2 8 metrin hyppääjää. Eli laji on taas niin kuin palaamassa sinne vaiheeseen, jolloin näitä 8 ylittäjiä oli useampia. Joo, kyllä, ehdottomasti. Ja on tuossa niin kuin Tyrkyllä sinne niin kuin lähettyvillekin nyt porukka, että pitkästä aikaa on niin kuin sille mukavasti tasoa niin kuin kotimaan kisoissa ja aina positiivinen juttu ja tekee lajille hyvää ennen kaikkea. Daniel Kosonen on toinen hyppäjä, jota kannattaa katsoa tarkkaan. Hallikisoissa häntä ovat vaivanneet erinäköiset sairaudet ja voisi sanoa, että loukkaantumiset, mutta kun lähestytään kesää, niin Daniel on nyt siinä kunnossa, että se 2.30, joka on tuo korkeushyppäjien aateli lukema, se on hänelle täysin mahdollinen. Annetaan nyt Danielin kertoa, millä mielin hän suhtautuu tuohon haamurajan ylitykseen. Daniel, tämä talvi on ollut sulla nyt vähän noin kilpailullisesti, niin miten sä nyt sanoisin, ei ihan nappijuttu, että se alkoi sieltä Astanasta, jonne pääsit, niin sielläkö tuli jotain ongelmia? Joo, mä sairastelin sitä ennen vielä, ihan tammikuun alun, mutta joo, sieltä nappasin pienen niskavamman, mitä mulla ei ole ikinä käynyt. Et se ehkä kertoo siitä, että tekniikka on vähän solmus, että tulee vähän hassuissa asennoissa alas, mutta Joo, siitä se lähti ja sitten mä tulin vielä pari viikkoa ton Espoon pohjoismaisten jälkeen kipeäksi niin uudestaan, niin se on vähän jarruttanut tätä touhua tässä hallikaudella.
siitä huolimatta kuitenkin tuollaisia tuloksia, okei, ennätys on paljon kovempi, mutta ei nyt ihan surkeastikaan. Ei, kyllä tuossa oli ihan hyvä hyppy ja oli semmoinen, no ei nyt ihan puolittainen vauhti, mutta melkein, että otettiin silleen varman päälle, että pystyy tekemään teknisesti silleen suht hyviä suorituksia, niin ihan jees. Jos nyt jätetään pois nämä viimeiset viikot, niin mitä asioita tässä talven aikana niin on tehty ja painotettu? Voimaa aika paljon, että siinä on tullut kehitystäkin paljon ja se näkyy kyllä kaikista tekemisessä, että vähän homma on vielä väkinäistä ollut tässä alkutalvesta tai talvessa kokonaan, niin, mutta voimaa on tehty paljon ja niin. Onko se sellainen asia, mitä te olette kokenut, että on ollut vähän niin kuin, tai siinä on ollut kehittämisen varaa eniten? Joo, ehdottomasti. Kyllä mun voimatasot on paljon matalemmalla kuin mitä tämän tason korkeushyppäillä pitäisi olla, mutta lahjat puhuu puolestaan toistaiseksi. Nyt se oikea duuni varmaan alkaa. Niin joo, lahjakkuudella olet kuitenkin päässyt noin pitkälle, mutta ne sentit tuosta eteenpäin, niin nehän on todella kovia. Miten se 2.30? Varmaan mielessä kummittelee, että se olisi kiva mennä. Joo, se on. Mä just kuuntelin pienen pätkän, en muista kuka se oli, joka sanoi, mutta moni on varmaan sanonut, että me ei ole koskaan niin kaukana meidän tavoitteista kuin me luullaan, meillä ei mene niin hyvin koskaan kuin me luullaan ja meillä ei mene niin huonosti koskaan kuin me luullaan. Ja se on se vähän juttu, että mä uskon, että mä en ole kovinkaan kaukana, että sitten kun se napsahtaa, niin se voi tulla tänä kesänä ihan hyvin, se ei ole mitenkään mahdoton tilanne. Kuinka paljon se on kiinni tavallaan myös itseluottamuksesta, että kun sä huomaat yhtäkkiä, että mennäänkin korkealta, niin sitten se lähtee menemään? Kyllä se itseluottamusta on ihan 99% itseluottamuslaji. Että loppujen lopuksi ne fyysiset ja hyppyerot on niin pieniä, että ne kaverit, joilla on kovin itseluottamus, niin ne pärjää kaikista parhaiten. Miten sä luulet, mikä on, kun korkeushyppy on ollut nyt vähän, sanotaan kärjenosalta alamaissa tässä viimeiset vuodet, mikä siihen on syy? Yksi sukupolvi on vähän niin kuin jäänyt välistä sekä Suomessa että maailmallakin, että noin vähän reilu 30-vuotiaat kaverit vetää tuolla maailmalla ja meillä on sitten, mä ajan arat tuolla viimeiset 5 vuotta, siitä lähtien kun me ollaan oltu 19 ja 20 käytännössä, niin ei ole ollut ketään Suomessa, ketä jahdata, niin se vaikuttaa aika paljon siihen tekemiseen, nyt pitää vaan jahdata niitä maailman huippuja. Euroopassa tosiaan se tulostaso ei ole mikään älytön, että yksi siellä loistaa yleisesti, mutta sen jälkeen on kaikki mitalipaikat yleensä ollut auki tässä. Niitä kohti. Nimenomaan. Kiitti. Korkealla leijailee myös Elina Lampela seiväspaikalla. Hän on vakiinnuttanut tasonsa sinne 4.50 ja kun kaikki osuu kohdalleen, niin myös hänen valmentajansa on sitä mieltä, että 4.70 on täysin ylitettävissä oleva korkeus. Elinakin voi olla yksi yllätyskorteistamme tuolla EM-hallikisoissa. Sulla on mennyt talvi tasaisen hyvin, koko ajan 4,5 hypännyt, niin mitä sä olet tehnyt, että on löytynyt tämmöinen hyvä kunto? No tuossa syksyllä saatiin tehtyä 3 kuukautta semmoista hyvää perustreeniä ja hypättiin siinä kerran viikossa ja niin saatiin sellaista perusjuttua hyvin tehtyä. Sitten mulla tuli tuossa joulukuussa pieni takareisivamma, mutta se nyt näyttää siltä, että ei se ihan hirveästi onneksi vaikuta tällä hetkellä tuohon tekemiseen. Sä oot kilpailu todella ahkerasti tässä talven aikana ja aika paljon nimenomaan ulkomailla, niin onko se ihan semmoinen niin kuin haettu juttu, että haetaan kovia kisoja muualta kuin Suomesta? No joo, kyllä mä koen, että ne kovat kisat kehittää ja siellä saa tietenkin parempia ranking-pisteitä ja siellä on tavallaan samantasoisia hyppäjiä, niin se kilpailun tavallaan rakenne on vähän erilainen, että ei joudu tavallaan yksin, tai eka odottaa kauan ja sitten yksin tai kahdestaan jonkunkaan hyppää, niin mä koen, että toi palvelee sitten arvokisaakin paremmin. Se on kuitenkin aika kovaa hommaa, matkustaminen ja seipäästä huolehtiminen, niin ehtiikö siinä palautua kunnolla? No joo, toki se on raskasta lentää ja näin, mutta kyllä mä koen, että se hyöty kuitenkin niistä kovista kisoista on sit isompi. Ja kyllä siinä kun suunnittelee järkevästi sinne matkustukset, niin kyllä siinä kerkeä palautua ja pitää huolta, että nukkuu hyvin ja näin, niin kyllä mä koen, että se toimii hyvin. Kuinka paljon uusia seipäitä sun pakkaan on tullut ja puhutaan nimenomaan tietysti jäykkyyksistäkin, että aina vaan jäykempää ja jäykempää? No en ole siis hankkinut uusia, että toki nyt esim. Siellä on muutamia sellaisia seipäitä, millä mä
en ole ikinä hypännyt, että toivottavasti nyt sitten pääsisi loppukaudesta vielä niitä käyttää. Miten se, kun otetaan semmoinen uusi jäykkä seivässä, tiedät, että se on jäykkä, pitää kaiken mennä todella hyvin, että sillä edes uskaltaa lähteä hyppäämään, niin onko se jännittääkö? Siis joo, kyllä. Kyllä siinä saattaa pieni semmoinen epävarmuus niin kun iskeä, mutta kyllä sitten kun sillä saa muutamia hyppyjä tehtyä, niin siihen alkaa vähän niin kuin luottaa enemmän. Että toki just aina esim. Kauden ekat kisat on sillä vähän jännittäviä, kun eihän treeneistä pysty hyppäämään läheskään yhtä isoilla seipäillä, mitä sitten kisoissa, niin se on sitten aina vähän semmoista kokeilua ja vähän hakemista etäisyyksien kanssa. Mutta joo, kyllä se niinku sitten tavallaan kauden mittaan ne isommat seivätkin tulee sitten tutuksi. Tuossa kun on katsellut sun hyppyjä ja valmentaja Rauli Pulaski vähän näyttänyt tuolta puhelimesta, niin miten korkealla olet käynyt, niin kyllähän se niin kuin näkee, että jos kaikki menee nappiin, niin semmoinen 470 niin on ihan mahdollinen. Joo, kyllä mä itse koen, että se 470 on ihan realistista. Et siihen toki se niinku vaatii sen, että nimenomaan kaikki menee nappiin ja niinku on hyvä vire ja niinku pystyy ottaa se isomman seipään ja näin, mutta mä uskon, että se on ihan ehdottomasti niinku realismia. EM-meissä 470 halli-EM-meissä, niin sillä taustalla sitten jo mitallista. No joo, voi se olla. Riippuu toki aika paljon, että missä kunnossa kaikki muut sinne tulee, mutta kyllä varmaan, jos katsoo tilastoja, niin 470 aika monesti on mitali otettu. Mitäs mieltä sä oot tämän kauden tasosta noin eurooppalaistaan, kun ajatellaan? No kyllä, mä koen, että varmaan ollut aika kova taso. En mä tiedä, niin, kyllä se tietenkin osa hyppääjistä ei nyt kisaa ollenkaan hallikaudella, mutta kyllä varmaan aika kova kuitenkin silleen ollut taso. No on joo, siis kyllähän siellä just 470 niin on semmoinen vähän niin kuin vedenjakaja ollut, mutta löytyy useampi nainen, joka ainakin yrittänyt sitä. Joo, kyllä. Mites sulla on vielä yksi kilpailu ennen EM-meitä, niin sen jälkeen sitten EM-meihin, onko se mitenkään erikoinen valmistautuminen vai onko se vaan sitä lepoa ja vireen hakemista? No joo. Mä nyt oon nähnyt mitään mun treeniohjelmaa, mutta joo, mä uskon, että se on aika paljon, että nyt käydään se yksi kisa vielä tuossa hyppään ja siihen toki valmistaudutaan ja en usko, että teen esim. Hyppytreenejä tässä välissä ollenkaan, että se on just sellaista virittelyä ja lepoa. Tässä olikin tiivis pakettimme kohti EM-kisoja. Valmistaudumme nyt niihin kisoihin, joista suomalaiset voivat ottaa mitaleita, voivat ottaa jopa useampia. Ja noita kilpailuja kyllä niitä odottaa jännityksellä. Muistakaa tuo meidän sosiaalisen median tilimme, ne ovat tuossa näkyvillä Instagramissa ja Facebookissa Kisakatsomo ja osallistukaa siellä meidän arvontoihin. Siellä on nyt arvonnassa muun muassa Kultajousen 100 € lahjakorttiin ja se käy ympäri Suomea missä myymälässä tahansa, joten sinne vaan ja toimikaa niin kuin ohjeet ovat, niin olette mukana sitten arvonnassa. Tässä olikin kaikki tältä erää. Palataan asiaan jälleen 2 viikon kuluttua. Moi moi! Mukana Kisakatsomossa Kultajousi.